No niin. Tästä voi aloittaa tämän pilikki hommat ja tässä meillä on tullut. Meillä on tässä tämmönen parin kilometri, yli 2 kilometrin siirtymä. Mennään tuonne yhden saaren luo. Sieltä katsomme, että löytyisikö sieltä kuhaa ja ahventa. Siellä apporre. Kuhaa paikalla käättiin tuossa, niin ei mitään. Koko päivä. Päivä oltiin, käveltiin tuossa varmaan 4 kilometriä. Nyt katsotaan, että onko teillä apporreja sitten. Siellähän on oikein särki. Peijaset. Särkeä on. Tässä alueella on kuhokki, mutta me tultiin tähän. Sieltä nousi särki. Tästä saa syöttikaloja ja sitten ismetellä, jos haluaa koetella. Hyviä syöttikaloja. Koetellaan tässä ja sieltähän näkyy nyt, niin mulla on tuossa puhelimessa akkupankki ja tällä pystyy riipperiäkki sitten lattomaan, jos tarvii. Tuolla näkyy, niin pohjassa on aika paljon trafiikkia. Siinä on särkejä. Sitten pikku ahventa. Ahventa pyörii ja näin nikkästi. Tuo akkupankki on tosiaan ehoton. Ehoton olla, niin se pehkesi virtoa sitten kun on täällä kalastelemassa. Siinäpä mulla näkyy nyt jääkalastustila ja mulla on siinä vertikaali jiki kiinni. Tuossa se näkyy se minun vertikaali, kun minä sitä nyt tuossa pompottelen. Ihan aliviiva siinä, niin siinä on jotta kalla. Tuosta kun lähdetään nostamaan, niin tekee tuommoista. Näkyy, kun tuo viiva nousi. Noin. Sitten kun pidetään ihan paikalla, niin tekeepä tuommoista viipua. Siinä on alla aika paljon pientäkin kalloa. Nyt pidetään paikalla ja tuosta tehdään tuommoinen hallittu nosto. Sitten kun katsotaan, niin tuosta saadaan kartta esille. Minä on nyt tuo oranssi reikä, eli tässä on tämä aktiivinen reikä, näkyy oranssina, missä tällä hetkellä ollaan. Ja sitten kun minä tältä kartalta katson, niin siellä näkyy sitten noita harmaalla olevia reikiä. Ne on niitä, missä minä olen ollut aikaisemmin. Tuossa esimerkiksi tänne, missä käytiin, niin tuonne on matka semmoinen 3-4 kilometriä. Elikkä näin se tallentaa ne kaikki pilikkipaikat ja sitten sinne kaikki informaatio. Elikkä tuosta kun katsotaan, niin tuolla on ollut 6.5 metriä, 6.8, 5.9, tuolta käytti niitä kuhia kahtomassa, 5.2 ja 5.2. Kaikki informaatio jäpi talteen. Se on hyvä. Ja tuosta kun näppäätette, niin kartta saadaan pois. Ja tässä on niinku kuhapaikka. Kuhapaikka, että minäpä voin tieltä kevään näyttämässä. Siellä on rysää. Tuossa on rysää tai joku vastaava pyydys. Ilmeisesti rysää.
Tiellä on kuhannahkoja. Ihan täällä kuhannahko. Sieltä ovat kuhia ottaneet rysällä. Tuossa näyttää olevan haakikki. Katsokke. Tuossakin on haaki. Tuollekin näkyy haaveri. Joo, ja tämä on sitten ensimmäinen tämä virallinen pilkkimisjakso ja ensimmäinen jakso oikeastaan tälle kaavelle. Ja tässä on nyt ollut tämä päivä tämmöistä paikkojen ehtimistä ja vähän on käyty koettamassa syvemmällä ehtimässä kuhapaikkoja näin, mutta tultiin siihen tulokseen, että tässä on nyt hyvät apajat, että tässä ovat pitäneet aika paljon rysällä kuhia ja tässä on hirveästi pikkukalloa. Kaijussa näkyy ihan ruuvun täyviltä sitä pikkukalloa ja näin, niin tässä on haakkeja, kuhia ja kaikkea. Kallo on tässä, niin tähän tullaan sitä seuraavan kerran koettelemaan ja saallit ei nyt tänä päivänä ollut kummosia, että vähän pikku ahvenen lirppua, mutta tätä tässä on paljon ja kiiskiä löytyy ja just tätä pikkusärkkejä. Isompaa särkkejä aika paljon, niin tänne tullaan sitten seuraavan kerran kuhajahti ja näin. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.